Hirvee. Juomateetissä täällä olisi Muteman kinkeri peeri. Keskitään inkivääri olutta. Tämä pitäisi olla. Tuoksu on kyllä aika hirviä. No, kokeillaan maistaa. Ei tehnyt kyllä nyt yhtään höpöä. Hyhyh. Joo, ei oo. Inkivääri minun juttu. 0/5. En mä pysty juomaan tuota loppuun. Nyt tiedän, että tulee sitten närähtyskin myöhemmin ton inkivärin takia, mutta no. Mukavat päivät kaikille. Se on morjes.